Moi, tervetuloa Helin helppoihin, eli sarjaan, jossa tehdään jotain tosi yksinkertaisia asioita tietokoneella. Tänään kurkataan, miten LinkedInissä voi kurkata toisen ihmisen profiilia ilman, että siitä omasta profiilista jää erityisempää jälkeä sinne. Eli olette varmaan kauhean kiinnostuneita aina siinä, että ketkä käy katsoa teidän profiilia. Sehän löytyy täältä Who's Viewed Your Profile-linkin takaa. Mutta sitten tässä, kun näitä katsoo, niin hämmästyttää, että miksi osa on täällä ihan nimillä ja kuvilla ja osa on tämmöisenä mystisenä salaperäisenä katsojana. Ja sitten mut kysytään usein, että no miten mä voin katsoa toisen profiilia salaa. Mä näytän sen kohta, mutta sitä ennen kyllä kehottaisin tarkasti miettimään, että miksi haluaisit katsoa joku profiilia salaa, kun lähtökohtaisesti ihan ihminen tykkää siitä, että hänestä ollaan kiinnostuneita ja joku käy häneen tutustumassa. Että sehän on vaan hyvä juttu, että susta jää jälki. Ja se on jopa niin hyvä juttu, että ajatelkaa jotkut LinkedInin tyypit yrittää valistaa jopa tämmöisiä botteja, jotka kävis vierailemassa heidän puolestaan ihmisten profiilissa niin, että ihmiset kuvittelisivat, että heistä ollaan kiinnostuneita. Itselläni ei ole botteja, ei ole maksullista LinkedInia, ja mennään ihan perusversiolla. Ihan kuulkaa kaurahattu versio, mutta nyt näytän, että jos nyt on sit joku erityinen syy, että haluat olla tuommoinen anonyymi hetken aikaa, niin mistä se tapahtuu? Ylävalikossa oikealla on oma naamankuva, jossa alla lukee me. Siitä kun klikkaa, saa tämmöisen valikon ja sieltä valitaan Settings and Privacy. Ja täältä Privacy-välilehdeltä kelataan pikkusen alaspäin. Ja täällä on tämmöinen kohta, että Profile Viewing Options. Ja täältä voi valita, että oletko näkyvä vai näkymätön katsoja. Ja täältä Change. Painiketta painamalla saat vaihtoehdot näkyviin. Mä olen siis täysin omalla nimellä ja naamalla ja tittellä menossa täällä. Mä voisin olla myös mystinen yrityskävijä, tai sit mä voin olla tää anonyymi, mutta huomaa, että jos sä pistät tämän anonyymin päälle, niin sitten sä et myöskään saa itse tietää, että ketkä on käynyt kattoon sun profiilia. Eli jos haluu saada, on pakko antaa. Mut näin tää tehdään. Pistä lisää kysymyksiä tulemaan. Heli, helpot auttaa.